No niin, nyt olisi juhannusaatto, 22. päivä kesäkuuta ja vähän tässä tehdään video tästä ajankohtaisesta juhannuksen tapahtumista ja vähän muuta, mikä on nyt tilanne. Täällä on nyt tällainen tosi pilvinen päivä ja pikkusen tihuttaa vettä. Mutta eilen satoi millin. Eilen tuli millin vettä ja vaikka nyt näyttää kostialta, niin kyllä viljat kärsii kuivuudesta. Paras sato on kyllä jo mennyttä. Nohdat rupeaa lykkäämään tähkää ja muuta vastaavaa. Mä sain tässä toissa aamuna muistaakseni kaikki viljat rikat ruiskutettua ja sitten illalla vielä vähän ruiskutti rypsit ötökkäaineella toisen kerran ja niin. Nyt vietetään vähän tätä juhannusta. Eli nyt on oltu Ruiskun kanssa aamuusi 5 tai 4 liikenteessä. Sitten on jo 9 aikana aamulla ruvennut olemaan niin tukalat kelit, jotta mä oon sitten aina lopettanut. Mutta niin, mä oon tosi huono heräämään aamulla, mutta nyt on ollut vähän niin kuin pakko tehdä niin. Tämä kultivaattori nyt perässä sen takia, kun piti leikata ruohua. Ruohua tämän kultivaattorin alta, niin piti siirtää se sitten pois. Ja tosiaan vielä sellainen juttu, että mähän kylvin sitä öljyretikkaa muutama hehtaarin saneerauskasvi, niin sen kaikki söi. Joku kirpat tai vastaavat, niin siellä ei montaakaan tainta ole ja nekin on pureksittu reikiä täyteen. Eli tässä ennen kuuvairetta pitää äästää ne ja kylvää sinne vaikka raiheina, kun retikkaa sinne ei tuu. Nyt on 6 astetta. 16 asteen päälle on lämmintä ja eilen satoi se 1 milli vettä. Ja sunnuntaille se oli luvannut 5 milliä, mutta nyt ne on jo perunut sen. Ei ole maakaan edes kastunut ja joka paikka rutikuivaa. Ei taida tulla paljon puita vaan nyt. Talvia kohti sitä mennään ja siihen nyt pitää varautua sitten. Ja meidänkin taloihin tuli sitten ihan ensimmäinen lumikola. Meillä ei ole koskaan ollut lumikolaa talous, mutta nyt on. Yhdestä talosta jäi ylimääräiseksi lumikola. Että mä en kyllä tiedä oikein mitä me sillä tehdään, mutta jäänyt sitten nähtäväksi. Toinen pieni ihmetyksen aihe on sitten tällainen peräskäveltävä ruohonleikkuukone. Sen mä uskon, että sekin tuli tänne meille, mutta mä luulen, että se ei ole kovin kauaa. Kauaa täällä meillä. Mutta meillä jo 90-luvun jälkeen ollut tällaista pikkuleikkuria ollenkaan. Meillä on tuolla ensin Stiika Villalla ja nyt sitten tuolla Husku Raiderilla leikattuja. Meillä oli sellainen Hondan keräävä kone, niin se jäi käyttämättä, niin se myytiin silloin pois. Tämäkin nyt on sitten tällainen keräävä, vetävä kone, mutta ei me sitä oikeastaan tarvita. Tosiaan on ollut, kun meillä on sen verran suuri tämä piha, että aina kun lunta tulee, niin ne aurataan pois. Tällaisella lumikollalla ei ole kyllä mitään merkitystä. Olen ainakaan hoksannut, että
traktorilla saa lykättyä ihan porraspään edestä lumet pois ja sitten tuota vähän leviät ja autolla pääsee kulkemaan. Saa nyt nähdä, onko sillä mitään merkitystä sitten. Se Matti Näsä kävi tässä yhtenä iltapäivänä ja se toi mulle kaksi tällaista S-piikkiä, joka saisi laittaa tähän Kronokseen. Voitaisikin katsoa, saadaanko noita pulttia tuosta irti. Kokeillaanpa katsoa. Pannaan ensiksi tätä vähän. Tuon noin. Sitten tällä pikkunaksulla. Siitä vain olisi lujasti. Akku loppuu. No, kokeillaanpa uudemmalla akulla. Joo. Joo, kyllä se lähti. Eli ensiksi vain tyhjä akku, niin se ei ole riittänyt voima. Silläkin on merkitystä. Niin. No niin, nyt sitten. Tuohon pistetään vähän. Tämä varmaan hakee jostakin. Tuota toisenlainen avaku. Tällä ei saa tuosta väännettyä. Tää hakija avaa. No niin, nyt sitten laitetaan. Tämä on vissi jostakin Motonetista ostettu tämä. Kun se sekoilu on vaan räikkä homma, mutta vielä on toiminut kumminkin. No niin, nyt on hienoa. Kiitos Matti Näsälle tästä piikistä. Se on vähän niinku, se on pikkusen vähän eri linjas kuin nämä joku muut, mutta tuota, se on ihan hyvä siinä. Ne on vähän yksi sun toinen pikkusen ottanut nokkihinsa.
Mutta tuota, ajaa kumminkin tällaisessa äkkiessä nyt ihan asiansa. Tällaista juhannusjuttua. Nyt mennään tuota seuraavan aiheen pariin sitten. Tästä pakettiauton ovestahan on ollut tämä sivuoven keskuslukituksen moottori kauan aikaa hajalla. Ja tuota, siihen mennessä nostaa uuden moottorin, mutta se olisi maksanut niin paljon. Elikkä tuota, en viitti hommata tähän sellaista. Ja tuota, tässä oli niin, että mä panin tämän sivuoven sillä kuormaliinalla kiinni. Niin se pysyy lukos. Mutta kun tämä meni nyt sellaiseen malliin, että se on ja pysyy lukos koko ajan. Elikkä se pitää nyt ottaa pois se lukosta ja eliminoida se keskuslukitus niin, että se ei mene lukkoon ollenkaan. Täältä nyt kattoo vähän kun sitä järkkää tässä. Tuoltakaa sitä ei saa millään lailla. Tästä se ei. Eli nyt pitää ottaa nämä ruuvit irti. Se on kiva, kun tuolla sateella ei ole mitään tekemistä maan kastumisen kanssa, mutta se silti se onnistuu sotkemaan. Piskahan tuo juttu tuo. Olisiko täällä joku vielä parempi? Tuo voi olla parempi. Ei. Ei saa. Tähän tämmöinen paljastuu. Oh. Se olisi ihan kiva. Jos tuohon laittaa lyhkää sen kärjen tuohon. Niin saako se sitten? Ei sitä saa sittenkään. Nyt tuli pääsemätön. Hommata joku lyhkäinen messeli, millä tuon saa tuosta. Niin olipa tällainen lyhkäinen messeli. Oikein tarkoitettu tällainen. Noin. Affi pois. Tämä nyt sitten lähtee.
mikä saa nyt dekotin? Niin se oli tuolta. En nyt kyllä niin justiin muista, että minkälainen tämä oli, mutta tuota, täällä se on. Mikähän tuota tämä systeemi nyt oikein oli? Niin. Nyt tuota saatiin auki. No. Minkälainen tämä sitten oikein on? Pitää tutkia. Ongelma, jotta ottaako tämän moottorin täältä pois vai ottaa vain tuon johdon irti tuosta. Jos mä pistän tämän johdon johtoon vähän tuota eristysnauhaa päälle ja jätän sen irton asento tuonne sisälle, niin kyllä se varmaan ei mene silloin ehkä lukkoon tuo ovi. Ja tuota, sen saa lukittua tästä muuten. Että se ajatte just, että kun se meni lukkoon ja sitten sitä ei saanutkaan aina auki tuolla avaimellakaan. Niin taidaan laittaa tuohon vaan erkkaria tuohon liittimien päälle ja laittaa takaisin tämän luukun kiinni. En tiedä, onko sillä mitään. En tiedä, onko se mitään merkitystä, kun mä laitan tätä eristysnauhaa tähän, mutta laitetaan nyt. Näköisesti ikänä ei siihen mitään laita. Mutta onpahan siellä nyt oikein kääntöjen mukaisesti. Sitten tuota voisi laittaa vähän tuohon. Kun ilmastointiteippi on.
Huonot on sakset, millä leikataan liivastuotiteippiä. Ei paljon leikkaantumista tapahdu. Kuluttamalla pitää saada. Nyt sitten laitetaan tämä homeinen pahvi, vaneri tähän. Vielä pari ruuvia pitäisi löytää täältä jostakin. Sitten aukaista ja laittaa. No niin. Nyt. Yes. Noin. Sitten mä esittelen teille, jotka ei vielä tiedä, kuinka tämä lukitus sitten tapahtuu. Sehän tietysti tapahtuu tällä lailla. Elikkä otetaan tällainen pieni keltainen kuormaliina. Sitten laitetaan koukku tuonne päähän ja koukku tänne päähän, niin siinähän se on lukossa. Mennään kaupungille joskus, niin saa varmaan sivuovenkin lukkoon, mutta muutenhan tämä täällä saa. Ja kun ei mitään arvokasta tavaraa ole, niin se saa olla näin. Eli sellainen pieni. Elikkä sellainen pieni juttu näin on. Pääsee tästäkin taas kulkemaan. Jippi. Vuosien mittaan on tullut niitä kuormaliinoja ostettua vähän erilaisia. Ja ne on nyt sitten tässä. Suurin osa niistä on täällä autos täällä pakissa. Sitten on osa tuolla pitkin kartanoa ja on niin käteviä ja joka paikassa. Tästä siellä on näköjään joku uusi tiiviste ja täällä ei ole mitään. Se saa ne olla kumminkin tuossa. Sitten mä oon joskus ostanut Prismasta tällaisen tosi halavan olemattoman työkalusarjan. Täällä on näköjään 5
24 millihin asti hylsyjä. Sitten on tuota kiintolenkki on 10-17 milliä. Ja näitä on tosiaan nyt sitten näköjään 0,5 tuuman ja 1/4 tuuman hylsyjä. On aika pieni toi reikä ja matala, että ei ole kovin pitkää ruuvia saa. Sitten on pari tulppaa vaanta ja on tällainen näppärä reikä ja sitten on vähän ruuvarikärkiä tähän. Ei mikään laadukas värkki oo, mutta aina silloin tällöin on tarvittu tällaiselle, niin se on täällä autossa. Autos mukana, niin siinähän se nyt sitten on. Jauhesammutinkin on, ei ole kyllä maailman aikoihin testattu sitä. Motonetista tuollainen koukun suoja tuli hankittua, kun se vanha meni vähän palloksi. Mutta nyt on sivuovi käytössä. Kuinka se sitten käy, kun tämän oven laittaa lukkoon. Edelleen aukeaa. No joo, sen saa sitten laittaa sillä kuormalinjalla kiinni, jos on tarvetta. No niin, tällaiset pikkupläjäykset. Näin tuota juhannuksen kunniaksi. Tänä iltana nostetaan lippu salakohon ja varmaan vähän grillataan makkaraa. Ollaan kotona. Ei mitään erikoista. Ja sitten huomenna mennään käymään sitten tuolla Teuvalla. Tänään ollaan kotona. Mutta kaikille tilaajille ja katsojille oikein hyvää ja sopivan kostiaa ilmaa säiden puolesta. Kukin tarpeensa mukaan. Se on moi!